Ota hyvä paikka tälle harjoitukselle. Asetu pitkäksesi sängylle tai alustalle. Ja sulje häiriötekijät mahdollisimman hyvin pois. Ota peitto päällesi, jos se tuntuu mukavalta. Ja saa turvallisen, miellyttävän olon. Sulje silmät ja keskity itseesi. Harjoituksessa ei tarvitse onnistua, vaan tarkoituksena on huomioida kehon tuntemuksia tässä hetkessä. Annat itsellesi lahjan, kun vahvistat kehon ja mielen yhteyttä sekä autat kehoa palautumaan stressaavista tilanteista. Voit myös kuvitella, että annat kehollesi miellyttävän ja lempeän hieronnan ajatustesi avulla. Seuraa hengitystäsi. Sitä ei tarvitse harjoituksessa muuttaa. Annat sen vain virrata oman rytminsä mukaisesti. Hengitys virtaa ja täyttää sinut elämällä. Sisään sieraimista, rintakehään, vatsaan ja ulos hengityksellä pois kehosta. Samalla vieden mukanaan negatiivista energiaa, ajatuksia ja murheita, joita et enää tarvitse. Hengityksen avulla voit palauttaa huomion aina nykyhetkeen ja omaan kehoosi. Olet läsnä silloin, kun mielesi on samassa paikassa kuin kehosi. Ja aina kun huomaat, että huomiosi on karannut muualle kuin kehon tuntemuksiin, huomioi kiinnostuneena, mihin se lähti, ja palauta se sitten takaisin kehoon. Harjoituksessa siirrämme huomion kehon osiin ja käymme läpi kehon kohta kohdalta. Kun kuulet kehon osan, vie huomiosi sinne ja anna lempeä kosketus kehon osalle ajatuksillasi. Älä analysoi, vaan havainnoi, vaan kehoa lempeästi. Aloitetaan. Hengitä muutaman kerran syvään. Ja anna sitten hengityksen palautua omaan rytmiinsä. Vie huomio päälakeen, korkeimpaan kohtaan sinussa. Mitä tunnet tällä alueella? Hiusten tyvessä. Tuntuuko lämpöä, kihelmöintiä, kutiamista? Vai ei mitään tuntemuksia? Huomaa sekin hyväksyen. Vie huomio otsalle. Mitä tunnet otsan alueella? Anna otsan silitä ja rentoutua. Vie huomio sitten kulmakarvoihin ja niiden väliseen alueeseen. Älä niinkään ajattele tätä kulmakarvojen välistä aluetta, vaan yritä tuntea sisältäpäin, millaisia tuntemuksia siellä on. Siirrä huomio sitten silmiin. Miltä tuntuu silmäluomissa? Entä silmämunissa? Munissa?
anna kaikkien pienten lihasten silmien ympärillä rentoutua ja sulaa. Silmäluomet tuntuvat raskailta. Siirrä sitten huomio poskiin ja poskien lihaksiin. Nenän varteen. Sieraimiin. Voitko tuntea ilmavirran sieraimissa? Siirrä huomio huuliin. Millaisia tuntemuksia on huulissa? Entä suun sisäpuolella? Kielessä. Anna leukalihasten ja suun rentoutua. Jos mielesi karkaa muualle, kuten sillä taipumusta on, palauta se lempeästi kehon havainnointiin. Vie huomio sitten kaulan alueelle ja niskaan. Anna lihasten rentoutua. Lämpö ja lempeys leviävät hartioihin. Ja hartioiden lihakset rentoutuvat ja muuttuvat painaviksi. Olkapäät ja olkavarret. Millaisia tuntemuksia on tällä alueella? Jos jossakin on kipua tai kolotusta, kokeile, pystytkö hyväksymään tämän ja antamaan sille kohdalle erityisen lempeän huomion. Jatka kyynärpäihin, kyynärvarsiin ja ranteisiin. Miltä tuntuu kämmenissä ja kämmen selässä? Entä sormissa? Jätä huomio hetkeksi sormiin ja sormenpäihin. Tuntuvatko ne kylmiltä tai lämpöisiltä? Sormet ovat tehneet paljon työtä. Kokeile, voitko tuntea kiitollisuutta sormistasi. Siirrä huomio rintakehään ja hengityksen liikkeeseen. Tunne kylkiluut, keuhkot, pallea ja vatsa. Anna vatsan olla mahdollisimman pehmeä. Hengitys hieroo liikkeellään sisäelimiä. Ja hengitys on yhä syvempi, kun rentoudut yhä enemmän. Entä miltä tuntuu selänlihaksissa?
Tunnetko hengityksen liikkeen selän laajenemisena? Yläselän ja alaselän lihakset rentoutuvat. Vie huomio lantion alueelle ja anna hengityksen täyttää lantio. Siirrä huomio sitten pakaroihin ja tunne, miten ne painuvat alustaan. Entä reidet? Millaisia tuntemuksia on etureisissä? Takareisissä? Ja reisien sivulla. Syvällä reisien lihaksissa, jotka ovat liikuttaneet sinua tänään. Tuntuvatko reidet rennoilta ja raskailta? Vie huomio polviin ja polven takaosiin. Pintaan ja syvemmälle. Millaisia tuntemuksia on siellä? Entä sääressä? Ja pohkeen alueella. Tunnetko vaatteen kosketuksen, alustan painon? Pohkeet rentoutuvat. Miltä tuntuu kantapäissä? Jalkaterässä. Entä jalkapohjassa? Ja varpaissa. Tunnetko sukan? Tuntuuko lämpöä tai kylmyyttä? Huomaa lopuksi kehosi kokonaisena. Anna hengityksen virrata koko kehon läpi. Tunne kehosi paino alustaa vasten. Voitko kohdistaa kehoosi myötätuntoisia ja kiitollisia ajatuksia? Voitko kiittää kehoasi siitä, että se on kannatellut ja liikuttanut sinua koko päivän? Kokeile, voitko hyväksyä ajatuksen, että kehosi on täydellinen ja hyvä. Sinä olet ainutlaatuinen ja hyvä juuri sellaisena kuin olet.